Ei, saisi jättää kyllä niinku pusseja. Ei, ei todella. Älä, hei, rauhoitu nyt, kaveri. Okei, mä otan sut. Noin, pääset pois. Noin. Ja sit se menee takaisin. Sä oot mene sinne. Älä mene sinne. Ei, sit ei saa niinku, se ei tykkää tosta. Niinku heikkää. Kuitenkin se seuraa tätä. Ei. Ei. Pelkkää väkivaltaa televisiossa. Kato niin.